hirvi. Juomatehtissä täällä on Red Bull de Aprisot Edition. Aprikoosi mansikki. Jahas. Sitten ei kun tölkki auki. Kyllä saattaa vähän tämmönen mansikki, niin tuoksahdus tulee. No, sitten maistamaan. Oi. Tekiväs se hypyä. Tämähän on ihan raikas. Oikein tämmönen hedelmäinen. Mä en normi Red Bullista en juurikaan tykkää, mutta tämä on kyllä ihan miellyttävän makunen. Kyllä se tämän mansikin erottaa ja tuon aprikoosin. Tällä minä voisin antaa arvosanaksi 4/5. Sen verran niin maukasta oli. Noin, iloista päivää kaikille. Se on moro.